kuvaamaan meitä, vaikka sillä vähän. No niin, Harri on tullut tänne Extremetin Tampereen varjoliiton tutustumiskurssille. Lähdetäänkö lentää? Lähdetään. Jep, Jarkko etuperi startti. Pikkusen on nyt Eemelin linjasta valmis ajaa. Elikkä vene lähtee ajamaan. Painetta. Hiljaa ja sit lähdetään juoksemaan. Noin, tämmönen hyvin penkkiikin. Pääsit hyvin penkkiin? Kyllä, ehdottomasti kyllä. Hyvä. Okei, jätetään se sitten omaa. Elikkä tämä vähän ei kannata koskea. En koske. Joo, hyvä. Ei tullut kaatumista, vaikka vähän tuntui semmoiselta, että tulee niinku semmonen niinku, että saanko mä juosta ollenkaan. Niin, niin aina kun se vetää sua vastaan. Eikä? Niin juuri. Joo. Se on vaan mentävä eteenpäin, sillä ei se oikeesti juoksee tämmöisellä tuulella, mutta kuitenkin koittaa vaan mennä eteenpäin. Ei kompastella toisimme sitten, kun menet eteenpäin se mikä pystyt. No Nässyllä jonkun verran purjehtinut, mutta en ole koskaan nähnyt tästä kulmasta. Niin... Joo, on vähän eri näkökulma. Lintuperspektiivi. Monet sanoo, että on tylsää purjehtia pelkällä. Monet sanoo, että tämä purjehtiminen Näsijärvessä on niin tylsää, kun on aina nämä rannat tässä lähellä. Mutta mun mielestä se on tekee tästä Näsijärvi-purjehduksesta tosi hauskaa, että aina ne maisemat siinä vierellä. Kyllä. Milloin näistä purivenet siellä on? Ei oo enää. Okei. Oli semmonen IF, semmonen ruotsalainen pikku lasikuituvene. Kyllä. Onko se semmonen vähän pienempi? Joo, se pieni matkavene joo. Joo. Juuri näin. Ostiko ne sulle synttärilahjaksi? Ei kun siis menin tuossa siis naimisiin tuossa Eevan kanssa ja oli vaan tällainen, että pidettiin vaan kavereille tällainen niin yllätyskemut tuossa noin, niin Eeva nyt halusi pitää mulle näköjään tällaiset polttarit sitten. Okei, joo. No aika jännä tollanen. Ja onneksi olkoon naimisiin. Kiitos. Joo, tuolla 40-vuotiaana vähän on, ei enää sillä niin viittii pitää semmosia. Mitä? Ja 40-vuotiaana kun ei viittii enää pitää sellasia niinku isoja häitä, niin joo. ja nämä tällaiset just nää samoja kavereita pitkälti, niin
tuli käymään tossa. Olihan mulla jo vähän niinku valehdeltiin, että on synttärit, mutta Kyllä. siihen samaan meni. Ollaan myötätuuliosuudella, niin ei tuu korkeutta, mennään vaan vähän alaspäin. Kohta päästään takaisin vastatuuleen, niin mennään sitten taas ylöspäin. Mielenkiintoinen kohta. Nyt se ollaan tälleen kinossa. Jos jostain haluat pitää kiinni, niin ne vihreät kahvat siinä on. Toistaiseksi hyvä näin. Tuosta. Just näin. Lukituksen. Ei tuolla lisää narua, vaan se vetää tuolla jäykällä narulla meitä suoraan tuohon veneen päälle. Okei. No, nyt mennään taas. No yllättävän vilposta hommaa. No, Yllättävän vilposta täällä. joo, hanskat oli ihan hyvä laittaa. No. Ja takki. Vedetäänkö me kaikki temput? No vedetään ihmeessä. Joo.
Sillä lailla. No vähän nosti vatsasta joo. Kyllähän se ihan vatsan pohjassa kävi. Nousi. Joo. Haluatko sä ohjailla itse? Vai tehdäänkö temppuja vai? Teet temppuja joo. Selvä. Luota enemmän sinun toi. Sillä lailla. Jaha. No niin. Sillä lailla. Reittikö? Eiköhän tossa. No ei, tuolla mun koti. Ei, kattelen vaan tuo kämppä tossa niin. Haaskaa pyöritys. On oikein siis. Täytyy sanoa, että ei kyllä tuollaista kokenut ikinä vielä. Joo. Ihan koko raha edestä nyt. Mahtavaa. Muistatko vielä miten sieltä valjasta tultiin pois? Sä vois kyllä kerrata sen nyt tässä kohtaa. Sillä että vedät keskikropan suoraksi, niin sä tulet vähän niinku automaattisesti. Okei. Ei tarvii ihan vielä tulla pois sieltä, mutta hetken päästä. No niin, ja sitten vähän omilla jaloilla vastaan ja... Hyvä. No, kiitoksia. Kiitos, kiitos.